Oikein mukavaa loppiaislauantaita ja hyvää uutta vuotta kaikille. Suomisarjan joulutauko on nyt vietetty ja tänään jatketaan sekä otteluita että näitä Suomisarjan Fans IK-lähetysten ennakkostudioita. Ja tämä vuosi käynnistetäänkin oikein rytinällä, sillä tänään olemme saaneet vieraaksi tänne olympiamitalistin, nokialaisen nyrkkeilijän Mira Potkosen. Tervetuloa. Kiitos. Niin, Mira, sä oot ollut tekemässä Nokiaa tunnetuksi maailmalla nyrkkeilemällä, mutta sulla on myös vähemmän tunnettu jääkiekkotausta. Kerro vähän, mitenkä Mira Potkonen ja jääkiekko liittyy toisiinsa? No mä oon joskus pelannut 6. luokalla semmoisessa tyttöporukassa, silloin kun asuin tuolla Savossa päin vielä. Ja sitten oon pelannut mamma jääkiekkoa tuossa Pirkkalan pingviineissä silloin aikanaan. Ylöjärvellä silloin asuin ja menin kavereiden mukana sinne. Mutta se on ollut kyllä jäissä aika monta vuotta, että valmentaja kielsi sitten enää menemästä pelaamaan, koska mun lempinimi oli Laitakolina ja siitä päätellen voi uskoa, että se ei ehkä sovi meikäläisen harrastukseen enää, kun Laitakolis ja mulla ei ollut oikein jarruja, niin siinä voi olla vähän semmoista tapaturma-alttiutta tälläin, niin oli turvallisempi vaihtoehto pysyä pois. Välttyy turhilta loukkaantumisilta sitten. Minkälaista paikkaa tykkäsit eniten pelata jääkiekossa? Mä olin hyökkäämässä jompikumpi laita. Minkälaista toi mammakiekko sun mielestä oli? Se oli oikein hauskaa. Se oli niinku semmoista mukavaa ja semmoista hauskanpitoa. Et kerran viikossa reenit ja silloin tällöin pelejä. Ja se oli semmoista hauskaa ja mukavasti tuli hiki ja hauskaa tekemistä. Tekisikö vielä mieli jäälle? No nyt kun mä katsoin niin taas pitkästä aikaa halliin niin pääsi. Kyllä mulla on ne kamat siellä tallissa. En mä katseli sitä pölystä kassia silloin muuton aikaan, että heitänkö pois, mutta en heittänyt. Kyllä mä ehkä vielä joskus haluan mennä kokeilemaan ja ei sitä tiedä ikinä. No, jääkiekko jäi sitten sikseen, kun nyrkkeily vie mennessään. Ja 2016 Rion olympialaisissa sulle tuli sitten jättipotti olympiapronssin muodossa. Minkälaisia ajatuksia sulla on nyt, kun siitä on jonkun aikaa kulunut, niin siitä olympiamatkasta? No matkahan oli ihan mieletön ja sitä niin kuin kohti tehtiin töitä ja sinne saavutettiin se paikka ja siellä pärjättiinkin ihan ok ja näin, että se niin kuin hyvä mieli siitä sillä lailla jäi, mutta kova nälkä edelleen ja seuraavia kohti sitten. Niin teidän lajissahan se on sillä lailla vähän raakaa, että pronssi saattaa olla hävitty, niin onko se nyt sitten sen pettymyksen jälkeen kuitenkin kirkastunut jo hyvän puolelle? No pakko myöntää, että ei se ole kyllä kirkastunut siitä sen enempää vielä. Että. Mitä sun mielestä se Rion matka opetti sulle nyrkkeilijänä? No kovaa työtä ja tahtoa ja uskoa itseen omaan tekemiseen. Että ei se touhu ole kummempaa siellä missään muuallakaan suuremmissa maailmoissa, vaikka pienestä Suomesta lähetään. Niin yhtä lailla meillä osataan tehdä kovaa työtä ja olosuhteet ei tarvi olla mitkään ihmeelliset, että pitää luottaa omaan tekemiseen. Ja sitten sait myös Nokialta palkinnoksi tästä hienosta suorituksesta tontin ja kuulemma nyt sitten talo on jo valmis, eikö vaan? Joo, kyllä. Joo, siellä ollaan heinäkuusta asti asusteltu ja voi että kyllä on tykätty. Ihana olla uudessa valoisessa kodissa, se on niinku. Et se on tuntunut kyllä heti omalta ja ihanalta, että joka ikiseltä reissulta, onpa ne ollut päivän tai viikon tai kahden reissuja, niin sinne on kyllä aivan ihanaa ollut palata. Et on kyllä joka päivä oikeasti niin kiitollinen. Viimeksi eilen just kun sain olla ja katsella siinä, mietin, että oi, että kyllä koti on vaan maailman paras paikka. Olit ensimmäinen suomalainen naisnyrkkeilijä olympialaisissa, eli sillä lailla kuitenkin teit historiaa. Minkälaisia ajatuksia se sussa herättää? No en mä niitä historian kirjoja ainakaan, niitä voisi ehkä mummona katsella, mutta ei niitä kesken uran, niin kuin, turha niitä miettiä. Rion jälkeen myös viime vuonna sait menestystä, voitit muun muassa Euroopan unionin mestaruuden. Minkälainen toi viime vuosi sulle oli? No joo, toi oli kiva, että mä sain kerrankin lähteä ykköspallilta voittajana kotiin ja sain niin kuin ensimmäisen kultaisen arvokisamitalin, niin se tuntui ihan mukavalta. Ja muutenhan se oli ihan semmoista perusmeininkiä, mentiin oikeastaan ja sanotaanko näin, että hyvä huomata, että semmoisella vähän huonommillakin suorituksilla silti ne voitot tuli, että ei siellä mitään niin kuin valopilkahduksia tullut niin kuin oman niin kuin hyvien suorituksen perusteella, mutta siitä on hyvä nousta taas. Tappiot on vuosi kuitenkin, eikö vaan?
Joo, tappioton vuosi, että voi onneksi vähän huonommallakin nyrkkille pärjätä niin kuin vielä, että voitto tulee silti, että siitä on hyvä nostaa sitä sitten tasoa taas. No, seuraavat olympialaiset on 2020 Tokiossa ja se matka on nyt jo alkanut, se olympiadi. Mitä sulla on tänä vuonna sitten suunnitelmissa? No nyt on kovat kisat toukokuussa, EM-kilpailut ja sieltä pitää karsia, tai siellä pitää menestyä tarpeeksi hyvin, että saa paikan marraskuun MM-kisoihin, että se on, nyt on noi kaikki panostus on toukokuun EM:issä, että siellä täytyy pärjätä tai ei ole muuten niin kuin mitään sitten enää tänä vuonna, että muuten on niin kuin, tietysti se on tavoitteena, että kahden arvokisa vuosi taas tulossa ja panostus alkaa kyllä heti, että me lähdetään 3 viikon päästä heti tuonne kisoihin Intiaan ja sitten taitaa olla heti sitten melkein 2 viikon välein kuukauden, joka kuukausi ainakin jotakin kisaa ja taas työtä tehdään sen eteen, että siellä toukokuussa menestystä tulisi. Minkälaiset tavoitteet sulla nyt Euroopan unionin mestarina on tuonne EM-kisoihin? Totta kai mä voittaa sinne lähden ja se on niinku tavoite, että minkään muuhun ei sitten ainakaan tyytyväinen ole. Entäpä sitten ne MM-kisat, jos sinne paikka aukeaa? No kyllä sielläkin, kyllä sinnekin voittamaan aina lähdetään. Että ottelu kerrallaan toki, kyllä, mutta ei sieltäkään tyytyväisenä voi lähteä, jos ei ole korkeimmalta pallilta saanut lähteä. Tie seuraaviin olympialaisiin on aina tietysti tämmöisiä välitavoitteita, mutta ootko vielä yhtään ajatellut sitä Tokioa, että minkälaisia tavoitteita sinne oot asettamassa? No samanlaiset, että ei sielläkään mitään muita väriä lähetä hakeen, että ne siellä on mulla niinku päätavoitteena aina, että mitä ikinä reineissä tekeekin, niin se Tokio siellä siintää niinku mielessä, että taas on olympiadi alkanut ja sitä kohti tehdään, niin se matka on tässä edessä nyt, että siitä pitää myös nauttia jokaista hetkestä. Oppi tuossa Rion matkalla jo, että pitää nauttia siitä matkasta jo sinne. Silloin pärjää mukavammin. Mitä sanoisit, mikä tekee susta hyvän nyrkkeilijän? No pieni hulluus ainakin. Tahdon tahto on semmoinen yksi niin kuin, ja kova työ, mitä mä haluan tehdä ja se kilpailu vietti. Että mulla on niin hirveä se, että se en ikinä halua hävitä kellekään. Onpa kilpailureeneissäkin pieni kilpailuasetelma tekee aina vähän terää ja nopeus on nyrkkeilijänä semmonen Mikon valttia. Missä asioissa sulla vielä on kehitettävää, että esimerkiksi sitten olympialaisissa se kultainen mitali tulisi? No niin, niitä riittää kyllä sitten enemmän ja vähemmän, että tekniikan niin kuin hallinta ja sen tekniikan koossa pitäminen, niin se on semmonen. Sitten kun se pysyy kasassa ja kondiksessa, niin sitten se nyrkkeily sujuu kyllä sieltä ihan omalla painollaan, mutta sen tekniikka täytyy saada kondikseen ja tietysti kaikkea fysiikkapuolta ja nopeutta ja räjähtävyyttä ja kaikkea näitä muuta ja mielenhallintaa. Sulla on tosiaan jääkiekkotaustaa ja oot paljon muitakin joukkuelajeja harrastanut. Niistä on varmaan hyötyä myös nyrkkeilyssä. On joo, että kyllä tuo lapsena tehty työ, mitä on niin, kuin, niin monipuolisesti. Siellä on lentopalloa, koripalloa, jääkiekkoa, yleisurheilua. Ja, niin kyllä se monipuolisuus. Ja sitten lapsena ollut järvessä niin kuin mökillä. Ja silloin kun silmä saa auki saanut, niin tyyliin koko päivä uinui ja tehnyt metsässä kaikkia juttuja ja puissa kiipeily ja kaikkea niin kuin heinällä hyppinyt. Kaikki mun mielestä toi, mitä mä oon lapsena tehnyt, niin paljon uskoisin, että siitä on kyllä tosi paljon hyötyä kaiken kannalta. Niin kuin, että se ei ole ollut yksitoikkoista se työ ja rasitusvammoja tommosen kannalta. Niin kyllä mä päivä päivältä mä enemmän siihen uskon, että se, mitä on tullut tehtyä niin kuin jo ennestään, niin se kroppa on vähän tottunut. Mitenkäs sitten toi penkkiurheilupuoli? Kuinka paljon tulee esimerkiksi seurattua nokialaista urheilua? Häpeäkseni joudun kyllä sanoa, että siis sen mitä nyt lehdistä näen, katon kyllä niin kuinka menee, jos osuu silmeen, mutta häpeäkseni täytyy myöntää, että vähän liian vähän. Ei riitä aikaa ja mielenkiintoa, että sitten kun lukee lehtiä, niin vähän semmoisella sieltä täältä ja sitten ei jaksa penkoa ehkä niin perusteellisesti, mutta
Ehkä mä sitten jonain päivänä paremmin. Mutta tämä Nokia jäähalli on kuitenkin sun omalta jääkiekko-uralta tuttu. Joo, kyllä täällä on tullut pelattua ja kyllä hyviä muistoja heti tulee mieleen. Että... Kiitoksia paljon Mira, kun pääsit tänne vieraaksi.